hei sinne ja oikein mahtavaa, joskin ehkä hippasen lumista torstaista talvista aamua. Tervetuloa mukaan arpa.fi-ohjelman pariin. Täällä mennään sitten seuraava tunti oikein hyvällä tarkoituksella eteenpäin. Eli seuraavan tunnin aikana tehdään yhdessä porukalla paljon hyvää, eiks niin? Mä oon Anne-Mari Planting ja oon tässä nyt sitten seurana, kenties aamukahviseurana. Eli nyt on hyvä hetki käydä vielä täyttämässä sitä aamukahvia. Tai voi olla, että jollakin on siellä jo päiväkahviaika, niin oli miten oli, nyt on hyvä hetki käydä vielä kahvipannulla täyttämässä kuppia, sitten palata tänne seuraksi, nimittäin seuraava tunnin aikana meillä on aika hauskoja juttuja tiedossa. Hommahan toimii siis sillä tyylillä, että jos haluat lähteä tukemaan Pesäpuu ry:n toimintaa, niin silloin kannattaa lähteä meidän hyväntekeväisyysarpajaisiin, ja se onnistuu sitten sillä tyylillä, että puhelinta käteen ja soitat sieltä tuohon ruudussa näkyvään numeroon 0600 04224. Aina kun siihen soitat, tulet itsellesi ostaneeksi yhden hyväntekeväisyysarvan. Ja kuten sanottu, hyvää tällä tehdään, eli jokainen ostettu arpa tukee sitä Pesäpuu ry:n tärkeää työtä. Jos Pesäpuu ry ei ole sinulle entuudestaan tuttu, niin lyhykäisesti kyseessä on tämmöinen lastensuojelun kehittämisyhteisö. Eli lasten asialla ollaan ja meillä on tarkoituksena tosiaan tukea kaikkia lapsia läpi Suomen maan, jotta jokainen lapsi saisi arvoisensa lapsuuden viettää. Tärkeällä asialla ollaan ja meillä hyvän tekeväisyyden lisäksi on sitten myöskin mahdollista tietenkin näillä arvoilla voittaa arpajaisvoittoja. Arpajaisvoitot pyörii ainakin osa näistä. Esittelyssä tässä ruudun alakulmassa, kuin myöskin tällä hetkellä huomaatte, että ohjeet on siellä myöskin. Eli arpajaisvoittoja pääset siitä ihastelemaan, ohjeita tarkistamaan, mikäli näin haluat läpi lähetyksen. Ja yhdellä puhelulla, yksi puhelu on se yksi arpa, saat heti tietää linjalla, onko se ollut voittoarpa, eli tuleeko sun kohdalle juurikin joku noista mahtavista arpajaisvoitoista. Ja hei, pidemmittä puheitta. Meillähän on täällä sitten tietenkin vähän tietokilpailuosuuttakin tarjolla. Eli tietokilpailuosuus on tämmöinen vähän bonusjuttu arvan ostaneille henkilöille. Eli seuraavan tunnin aikana arvan ostaneita henkilöitä yhdistetään tänne lähetykseen sattumanvaraisessa järjestyksessä. Ja mikäli sikäli he vastaavat oikein tietokilpailutehtävää, niin täältä lähtee erikseen sitten lahjakorttipotteja. Mitä sanotte? Laitetaanko pottia ruutuun ja katsotaan, että mitä siellä on tarjolla. Ja lähdetään selvittämään meidän myöskin se ensimmäistä tietokilpailutehtävää. Jaha, eli täällä ollaan itse asiassa aika lailla erilaisen tehtävän äärellä tänään, mitä ollaan ehkä totuttu, jos joku on siellä ennenkin tai useamminkin nauttinut aamupäivästä arpa.fi-ohjelman seurassa, niin ehkä huomaat, että jasso, mikäs tää tämmönen on. Eli katsotaan ensin tehtävän anto. Tehtävän anto on aina täällä valkoisella pohjalla tuossa ruudun alakulmassa. Eli kuinka monta erilaisuutta on kuvassa? Ahaa! Eli kuten nyt nähdään, siinä on vieretysten kaksi kuvaa. Ja jos mä nyt ihan rehellinen olen, niin sanon, että omaan silmääni nämä kaksi kuvaa näyttää ainakin täysin identtisiltä. Mutta kuten tehtäväannossa sanotaan, niin ne eivät ole identtiset. Eli siellä on nyt sitten eroavaisuuksia näiden kahden kuvan välillä. Ja sinun tehtävä on laskea ja selvittää, kuinka monta eroavaisuutta löydät näiden kahden kuvan väliltä. Heti kun uskot löytäneesi joka ainoan ja ikisen eroavaisuuden, sitten äkkiä mukaan 0600 04224. Yksi puhelu on yksi arpa. Kenties se arpa on juurikin se, joka sitten saa sinut tänne yhdistettyä lähetykseen. Eli sieltä sitten tulee sinun suuntaasi soittoa meidän puolelta, mikäli se sun numero on siellä, se sinun arpasi on sieltä tietokone arponut meille päin. Joo, hei! Sieltähän saapuu jo ensimmäinen arvaustunut henkilö. Kiva, että oot mukana. Kuka siellä on? No, Pirjo täällä soittelee, mutta tuli vähän nyt äkkiä tämä. Mäkin tässä ihan yllättyneenä, että nytkö sieltä jo tulee. Mites Pirjo vointi, onko jo parempi olo? Flunssa selätetty. Ihanaa. No niin, vihdoinkin. Ihan mahtavaa. Ja sitten on kuulumiset vaihdettu, niin heitäpä joku arvaus sieltä. Tai haluatko vähän lisää aikaa? Voisin ottaa pikkasen. No niin, tehdään näin. Aikaa. Saat rauhassa miettiä, katsoa, laskea, niin otetaan se perinteinen kolme hetkeä täältä. Eli yksi lähtee tästä. Täytyy ihan itsekin itse asiassa tulla kurkkimaan. Tää tuli nyt tosi nopeasti. Ahas.
2. Sieltä 10. Tuotanto. 10. Ahaa, siinä on 10. Onko 10 oikein tuotanto? Onko 10? Itse en nähnyt kuin 1. Ai ei ole. Ah, ei ollut 10. No voi että. Ei ollut 10. Mä vähän luulen nyt, että tää tuli aika nopeasti ja siinä sitten aikapaineen kanssa piti aika vikkelää alkaa niitä eroavaisuuksia sieltä etsimään. Ei mitään, uuteen yritykseen. Ei ollut 10. Nyt tiedätte sen. Ei ollut 10. Nyt tiedätte sen. Mulla on täällä taas torstain kunniaksi runosuoni pullistumassa. Mitä te sanoitte tuotantoon? Mitä? Haluatte korottaa pottia? No joo, siitä vaan, siitä vaan. Olkaa ystävällisiä. 100, okei. No niin, musta on hyvä. Koska mulla on nyt ehkä pieni semmonen olo, että tää ei ehkä olekaan niin helppo, miltä tää nyt ehkä tossa alkuun tuntui. Kuvasta tykkään. Tossa on vähän tommoista viidakon tunnelmaa, metsän tunnelmaa. Ja itse asiassa on meikäläisen asussakin tänään ihan muina gepardeina täällä taas liikenteessä. Ja no, minun mielestä se kuuluu nyt varsinkin tähän torstaiseen aamuun, kun tuolla on ihan järkyttävä lumimyrsky. Niin ajattelin, että piristetään sitä sitten edes asulla vähän tämmöiseen eksoottisempaan tunnelmaan. Ja kyllähän tuolla studion takana myös palmut mukavasti nojailevat seinään, vai mitä siinä? Onko se vähän kellallaan? No, eikä sekin kuuluu. Viikko alkaa lähestyä loppua, niin tää on se tunnelma. Ja hei, siellä on arvaistunut henkilökin linjalla. Moikka, kuka siellä? No moikka, Eeva-Liisa täällä. Hei Eeva-Liisa, ihana kun oot päässyt mukaan. Mites se lumimyrskyn tilanne on siellä sinun luona? On, se ei ole laantunut, mutta ah, kyllä hyvä. Oli oven takanakin paljon lunta aamulla. Niinpä, ihan järkyttävä. Kyllä, nyt on tullut lunta. Ja on, mitäpäs mutta luulet? Ihan kiva, kun talvella on lunta. No se on myös totta, se on myös. Mm. Koska sitten jos olisi, ei olisi lunta, niin olisi vaan tosi pimeätä ja koleaa. Niin, niin olisi, on kyllä. Tämäkin. Joo, kyllä. Kyllä. Mites tota, joo, ihan kiva, kun erilaisia, kerkesin katsella, mutta ihan kiva, kun erilaisia tehtäviä, no, mutta niin? Tota, on mutta. Ihan tykkään tämmöisestä kyllä, mutta tässä on aika paljon, että mä nyt sain tästä äkkiä laskiessa 15 erilaisuutta, paljon. Niitä no niin. Varmaan saattaa olla kyllä paljon enemmänkin. Testataan, 15, katsotaan. Mikä on tilanne? Eikö? Okei, 15kaan ei ollut ja siellä epäilit, että olisiko jopa enemmän. Siis kuinka paljon tässä on? Mä ajattelin jotenkin, että tästä niinku päästään vaan tip-tap eteenpäin, mutta okei. Mennään eteenpäin. Tuleeko jotain muuta vaihtoehtoa, ehdotusta, arvausta kenties? Nyt ollaan saatu vastaukset 10 ja 15. Ei ollut kumpikaan näistä. Eli älä ainakaan niitä sano. 0600 04224. Aika mukava potti. 100 potti on tuolla tarjolla. Ja kyllä vaan, itsekin tykkään tästä, että on vähän erilaisia. Että ei aina hinkata samoja, mutta en tiedä, onko tää. Katsotaan, mihin mennään. Eli arvaistunut henkilö on linjalla. Moikka, kuka siellä? Kaija. No hei Kaija, mitä kuuluu torstai aamuun tai aamupäivään? No mitä lunta taas kauhean. No niin onkin, tää on ihan älytöntä. Hirveet kinokset ulkona. Kyllä. Ja mites tehtävän kanssa? Ootko, uskotko, että löysit kaikki eroavaisuudet? No ei kyllä varmaan löytäisi, mutta koitetaan. Koitetaan, mikä voisi olla vastaus? 21. Oo. 21. Eikö? Tuotanto. Tuotanto. Tiedättekö itsekään paljon siellä? Tämmönen kysymys. Jaha, no mä sanon, että nostetaan pottia. 150€. Kyllä, näin tehdään. Poupataan 50 ylöspäin. Ei olekaan niin helppo ehkä kuin miltä näyttää. Ja no, myönnetään, että mä en nyt tässä ole kerennyt kyllä itse yhtään se ihmeellisemmin kattelee. Okei, yhden virheen näen ehkä. Onko tossa, tai virhe, eroavaisuus. Yksi ehkä osuu silmään, mutta en tiedä, jos joku on sieltä löytänyt jo 21kin, niin tässä on kyllä itse hyvinkin jäljessä sitten. Mutta ei se mitään, arvaa sitä nyt henkilön linjalla. Heippa, kuka siellä?
Ulla. No hei Ulla, miten se torstai-aamu on lähtenyt käyntiin? Ihan hyvin lumeluodessa. No niin, siinä on ainakin tekemistä. Niin. Jos joku on miettinyt, että mitä sitä tänään tekisi, niin siinä on ilmanen vinkki. Riittää, joo. Ja mitä sanot tehtävän kanssa? Ei ollutkaan niin helppo, mitä itse ajattelin, niin miltä tuntuu? Mä löin 18, mä olen siinä tässä hetkessä. No niin, katsotaan. 18, onko? Tuotanto laskee, siellä itsekin kenties kuumeisena. Ei ollut. Ei ollut 18kaan. Okei. No joo, kyllä se tuotanto sieltä sanoo, että kyllä he tietää. Kyllä he tietää. Heillä on siis siellä tietokoneet tuolla ohjelman puolella, mistä nappia painamalla saavat kyllä nähdäkseen kaikki. Eli kyllä ne siellä on kartalla sitten kuulema. Turhaa minä mitä epäile, juu. No, nyt he sanoo sieltä, että nostetaanko pottia, niin mun puolesta antaa mennä vaan. 150 nytten. Mitä te haluatte tehdä? Tuotanto saa vapaat kädet. Minä nostan kädet pystyy tässä kohtaa. Ja 200 € saatiin sinne lahjakorttipottiin. Aivan hyvä. Aivan hyvä. 200 € lahjakorttipottina. Ja tiedättekös mitä? Lahjakorttihan on sitten semmoinen, että sehän ei kilahda tietenkään sinne pankkitilille niin kuin tämmöisenä pankkirahana, valuuttana rahana, eikä myöskään käteisenä tule postilaatikosta, vaan se on lahjakortti. Ja se kelpaa sitten GoGift-sivulle ja arvan ostanut henkilökin pääsee linjalle. Hei, kuka siellä? Matti täällä Jokiosilta. No niin, minkälainen keli siellä on? Lunta varmaan. Joo, vähän lunta tuputtaa vähän. Joo, pikkusen tullut nyt yön aikana. Kaikki on ihan ihmeessä, että kyllä se talvi on meille suomalaisillekin jännittävä. Ikinä ei tiedä, mitä tulee. Noin. Montakos eroavaisuutta sinä oot, Matti, sieltä nyt löytänyt? No 20. 20? Onko 20? Mm. Katsotaan. Eikö? 20 ei ollut. Tiedättekö mitä? Nyt siellä oltiin ehkä vähän lähellä, mutta tuotanto sanoi, että nytten tässä ei enää jatketa arvuttelua. Mennään eteenpäin seuraavaan tehtävään. Mikä se oli se vastaus? Paljon siellä olisi ollut sitten? Näyttäkää. Näyttäkää te. Mitä siinä sanotaan? 29. No, mennään me eteenpäin. Tämä oli tämmöinen vähän lämmittelykierros näemmä. Oottakaapas nyt, kun mä täältä kiskasen tämmösen taulumella. Tämmöstä suunniteltu myöskin tossa, kun studioille saavuin, niin tuotannon kanssa. Eli hei, lähdetäänpäs hakemaan kaupunkia, suomalaista kaupunkia, joka päättyy NA. Unohdetaan nyt tämmöset kuva-arvotukset, jotta saadaan lahjakortteja liikkeelle tästä torstain lähetyksestä. Vaikka olihan tuo ihan kiva. Kieltämättä. Ihan kiva, kun on vaihtelua, mutta mennäänpä sitten tällä lailla. Ja itse asiassa, no on tässäkin sen verran vaihtelua, että yleensähän ehkä ei olla haettukaan kaupunkia, joka päättyy jollain tietyllä kirjain yhdistelmällä. Joo, on tääkin vähän. Tää torstai on tämmönen muutosten torstai, testitorstai. Katsotaan vähän erilaisia näitä tietokilpailuja. Henkilökin siellä mukavasti jo linjalla kolkuttelee. Moikka, kuka siellä? Juha, terve. No terve Juha, miten se torstai on lähtenyt käyntiin? No ihan. Ihan? Sateista. No niin, juurikin näin. Ja huomasitko, nyt vaihdettiin tehtäväkin täältä erittäin nopeasti, niin mikä voisi olla kaupunki, joka päättyy NA? Hamina. Hamina, kyllä. 20 € onneksi olkoon. Ja Hamina, mä laitan tänne. Erittäin hyvä aloitus ja saatiin sieltä lahjakorttia liikenteeseen. Kattokaa vaikka ihan tärkeänä täällä tämä puikkonsa kanssa nyt tänään. No niin, mennään eteenpäin. Tuleeko mieleen joku toinen kaupunki? Joku suomalainen kaupunki, joka päättyy NA. Suomalainen kaupunki, joka päättyy NA. Sen verran suosittelee, että kuikuilet tähän taululle. Nimittäin Haminahan siellä lukee, eli sitä älä tuu ehdottamaan. Hamina on käytetty, joku muu. Katsotaan, miten käy. Arvonnostanut henkilö on nimittäin linjalla. Heippa, kuka siellä? Tytti. No hei, Tytti, mites torstaihin kuuluu? No, luminen kunnon talvi. Niin on, nyt kuule, nautitaan näistä kunnon talvipäivistä.
tai yritetään. Joo, minä tällä... harmi vaan, ettei pysty enää hiihtämään. Niin, nyt on niin liikaakin lunta. Eihän siellä ladotkin on mennyt jo ihan lumen alle. Ei, mulla on vähän omissa jaloissa. Ai, niin, että sinne ehkä silleen voisi mennä. Mutta joku tuommoinen kelkka tai sellainen. Niin, joo. Voisi olla. Hei, Hamina on sanottu. Mikä muu kaupunki voisi päättyä N-A? Hämeenlinna. Kyllä vaan. 20 tytti, onneksi olkoon. Sinne lähti. Erittäin hyvästä vastauksesta. Hämeenlinna. Ja sitten täältä taas pääsen tarkistuskynällä tekemään tarkistuksen. Tehdäänpä näin, että nostetaan pottia. Pistetään 30. Kolmas suomalainen kaupunki haussa, joka päättyy NA. Vieläkö tulee tällaisia mieleen? Hamina, Hämeenlinna sanottu. Niitä ei parane tulla enää toistamaan, nimittäin silloinhan lahjakorttia ei voi täältä jakaa. Eli tarkoituksena etsiä suomalaisia kaupunkeja. Ei mitään muita. Ei nyt lähetä muille maille. Vaikka itsellä ehkä tulisi joku mieleen ulkomainenkin kaupunki, mutta se siitä sitten. Nimittäin arvaastanut henkilö on linjalla. Hei, kuka siellä? No Jukka täällä. No niin Jukka, mitä kuuluu? Onko teilläkin lunta siellä? Ja, mitäs tästä kauhean, niin no nyt rupes taas satamaan uudestaan. Ei. Mulla taas uudestaan. Joko kerkesitte ottaa vanhat lumet pois, kun uutta tulee jo tilalla? No melkein. Työt ei lopu ainakaan sillä saralla. Ei. No niin, mites kaupunginkaan? Hamina, Hämeenlinna sanottu. Mikä olisi kolmas? Kaarina. Kaarina, joo. 30 Jukka, erittäin hyvä ja onneksi olkoon. Kaarina. Ja sieltä sitten tarkastuskynällä vielä näin. Nostetaan pottia. Nyt alkaa mun mielestä vaikeutua. Ei olisi kyllä Kaarina tullut ensimmäisenä itselle mieleen. 40. 40 euroa lahjakortissa. Hamina, Hämeenlinna, Kaarina kerrottu. Samoja ei kannata toistaa tietenkään. Ja jos suinkin nyt tuntuu yhtään siltä, että apuja voisi kaivata, niin ei muuta kuin sieltä vaikkapa karttakirjaa esille, tiekarttaa, internettiä, mitä vaan. Apukeinojen käyttö, hyödyntäminen on täysin sallittua. Minä en siihen puutu, mistä se tieto on tullut, kunhan sitä tietoa on. Näin ollen pääsen näitä jakamaan näitä lahjakortteja. Hei, arvannostat henkilölinjalla. Moikka, kuka siellä? Täällä on Ailo Lapualta, heippa. No heippa, mitä kuuluu Lapualle? Pakkasta ja lunta. No niin, täällä nautitaan. Varmaan ihan ympäri Suomea on tällaista samankaltaista keliä tarjolla. Onneksi ei ole kovia pakkasia. Se on totta. Joo, nämä kelit vielä menee, kun ei ole ihan semmoinen tappavan kylmä. Joo, nyt täälläkin on alta 10, niin tämä on sopiva. Se on aika sopiva, joo, talvipäiväksi. Kiva. On. Vielä kun aurinko paistaisi, niin se olisi aika täydellinen. No niin. Toivotaan näin. Vieläkö muuten keksit kaupungin? Hamina, Hämeenlinna, Kaarina. Savonlinna, no totta. Niin. 40, onneksi olkoon ja Lapualle terveisiä vaan kovasti. Joo, ja kattokaa, kun tuli ihan tämmönen, että mikä se oli se vastaus, mutta sehän oli Savonlinna. Kyllä. Hyvinhän meillä kulkee. Mulla tuli tenkkapuo täällä jo näitte kahden jälkeen, mutta ei mulla mitään hätää. Nostetaan pottia 50, siellä tietoa näköjään on tarjolla. Kattokaa, kun tuossa äsken mainitsin, että pysytään Suomen maassa tämän tehtävän saralla. Suomalainen kaupunki, joka päättyy N-A-kirjaimeen. 50 tarjolla. Ja ei lähetä ulkomaille, vaikka itsellä ehkä ensimmäisenä tuli mieleen Ateena. Kreikan pääkaupunki Ateena tuli ehkä itselläni mieleen ekana, mutta sitähän ei lasketa. Siellä se on. Kreikan maalla. Tässä huomaa, että mulla alkaa olla vähän tämmönen matkakuume päällä. Erityisesti Kreikka ikävä kyllä nyt on, koska viime kesänä ei tullut käytyä ja muuten on kesäsi aina Kreikassa käy. No, nyt kuitenkin pysytään Suomessa. Ja vieläkö joku keksii jonkun NA-päättyvän kaupungin? Aika hyvä lista kieltämättä. Kyllä, siis joo, näitten Hamina, Hämeenlinna jälkeen mä olin jo, että ihankos vieläkö niitä on ylipäätään olemassa, mutta näin on. Hamina, Hämeenlinna, Kaarina, Savonlinna on saatu taululle. Vieläkö joku keksii jonkun NA-päättyvän kaupungin? Mitäs sanotte? Ei ole enää niin helppo. 50 on potissa.
henkilö on linjalla. Hei, kuka siellä? Juha, terve. No terve Juha, nyt uutta yritystä sitten vielä, katsotaan jos saataisiin toinenkin lahjakortti. Maarian Hamina. Hei, Maarian Hamina, no niinhän onkin. 50, onneksi olkoon, sinne vaan lähti sen verran. Niin mä kirjoittelen sen tänne ylös. Maarian Hamina. Pitkä kaupungin nimi, mutta täydellinen vastaus. Mitäs nyt sitten? Tehdäskö silleen? Tehdäänkö nyt, muutetaan koko homma? Laitetaan tarjolle 100 €, mutta vaihdetaan täältä. Kattokaapa. Otetaan tosta noin pois. Nyt ette kuulkaa uskokkaa, mitä mä keksin. Laitetaan ne tänne alkuun. Eli semmonen kaupunki, joka alkaa N-A. Laitetaanpas tää ihan toisin päin, toiseen suuntaan. Eli enää ei haeta kaupunkia, joka päättyy N-A. Nyt haetaan kaupunkia, joka alkaa. 100 € tarjolla. Mä en nyt tiedä, onko tää vaikeampi vai helpompi vai miten, mutta kokeillaan. Menikö pasmat sekasi? Joku ihmettelee se, että mitä se nyt siellä höpisee ja mitä se sekoilee. Mutta tiedättekö mitä, kokeillaan tälleen. Tääkin on vähän uusi juttu. Laitetaan 200 tohon noin motivaatioksia. Näin. 200 € lahjakorttina. Testi torstai. Meillä on selkeästi tänään vähän erilaisia tehtäviä täällä. Minä tykkään siitä. Vähän vaihteluhan on aina kiva. Se on ihan totta. Ja hyvinhän meillä meni ainakin tossa. Mutta ollakseni rehellinen, niin ei tule ainakaan itselle mieleen, mikä kaupunki voisi olla. Ja itse asiassa tuotanto kertoi juuri korvanappiini, että näitä kaupunkeja on olemassa siis vain yksi ja ainut. Okei. Koska tämä on yksi ja ainut kaupunki Suomessa, joka alkaa NA, niin mä nostan pottia. 300 €, nimittäin se on sieltä sitten vaikeampi keksiä, kun ei ole montaa vaihtoehtoa. 300 € lahjakortissa haetaan kaupunki, joka alkaa NA. Joo, näin ne tilanteet muuttuu. Jännittävästi. Jännä torstai täällä meillä. Kyllä vaan. Joo. Arpa.fiin torstai-lähetys käynnissä. Oikein mukavasti ja meillä on mennyt. Testaillaan vähän erilaisia tietokilpailuosuuksia, tehtäviä. Tietokilpailuhan on siis se, joka on arvan ostaneille henkilöille semmoinen bonusjuttu. Eli mikäli lähtökohtaisesti haluat lähteä tekemään hyvää, niin se on se meidän päätarkoitus tällä ohjelmalla ja täällä olemisella ja kaikella, mikä tähän liittyy arpajaisilla ja tietokilpailuna. Niin tarkoitus on päätoimisesti tehdä siis hyvää tässä ohjelmassa. Ja hyvää pääset tekemään soittamalla ruudussa olevaan numeroon. Mutta mä suosittelen, että tässä kohtaa, jos haluat lähteä tukemaan Pesäpuu ry:n toimintaa, eli tärkeää työtä lasten hyväksi, niin silloin kannattaa ensisijaisesti. Ensimmäinen askel on se, että selvitä, mikä on tämä tietokilpailun vastaus. Heti kun sen tiedät, sitten mukaan arpajaisiin. Yhdellä arvalla, eli yhdellä puhelulla, tuet siis Pesäpuu ry:n työtä. Ja se arpahan saattaa tuoda sieltä mukanaan myös mojovia, mukavia arpajaisvoittoja. Näitähän esitellään tässä ruudun alakulmassa, kuten meidän kauppa.fi ja kortti parilla 100 €. Ja tuo meidän kauppa.fi on oikein ihana tämmönen sisustuskauppa. On siellä muutakin, mutta sisustusasioita on itse sieltä selailla paljon. Muun muassa tämmöisiä arpajaisvoittoja voi sieltä tulla. Ja sitten totta kai, kun oot itse arvan itsellesi hommannut, olet tukenut hyvää asiaa. Jos et vaikka olekaan sieltä voittanut arpajaisvoittoa, niin edelleen on mahdollisuus olla se arvan ostanut henkilö, joka tänne yhdistetään. Nimittäin tietokone arpoo sieltä sitten arvan ostaneiden joukosta aina yhden henkilön kerrallaan vastaamaan meidän bonustietokilpailuun. Ja sikäli, jos tällä arvan ostaneella henkilöllä on nyt tiedossa suomalainen kaupunki, joka alkaa NA, niin sepä ei ole sen vähempää kuin 300 € lahjakortti pottina hänen suuntaansa. Kiva aloittaa uusi vuosi niin sillä tyylillä, että tulee tommonen mukava voitto. Kyllä vaan. Ja
Ja totta kai ihana aloittaa myös se uusi vuosi tekemällä hyvää. Eli meillä on tässä nyt ensimmäinen päivä tätä vuotta, niin tullut tosiaan tänne arpa.fi-puolelle uusi hyväntekeväisyyskampanja, eli Pesäpuu ry on tämä. Ja jos et heistä ole ennen kuullut, niin lastensuojelun kehittämisyhteisö he ovat, eli lastensuojelu perehtyvät ja kehittävät lasten olemista, asumista, asemaa ympäri Suomen maan, eli tärkeä aihe. Ja heillä on myös hirveän hyvät nettisivut, jos kiinnostaa enemmänkin tietää heidän toiminnastaan. Eli sieltä vaan sitten hakemaan netistä Pesäpuu ry. Kyllä vain. Mutta nyt mä luulen, että voi olla, että siellä on just joku laittanut telkkarin päälle, kääntänyt tänne maikkarille ja katsoo, että mikä homma tuolla nyt on käynnissä. Että eikä tuo tyttö tuolla nyt ymmärrä senkään vertaa, että eihän nämä kaupungit ala NA, että mikä homma tässä on. Niin minäpä kerron. Me lähdettiin siis hakemaan kaupunkia, joka päättyy NA. Ja tämän takia täällä on Maarianhamina, Hamina, Hämeenlinna, Kaarina, Savonlinna. Se on se juju. Ja sitten minä vasta tempun tenkin, että mä vaihoin ihan toisipäin. Eli otettiin sieltä NA-lopusta poikkea ja laitettiin tuohon eteen. Eli NA-alkava kaupunki on tällä hetkellä haussa. Niin. Vaikka eipä sekään mikään ihme on, jos mä täällä jotain sekoilen. Se on kuulkaa ihan arkipäivää. Joo, joku, joka on ennenkin ollut linjalla, tietää sen, että ei ehkä kaikki ihan meikku Strömsössä minun kohdallani. Mutta nyt etsitään kaupunkia, joka alkaa NA ja tuotanto. Nyt jos mä kiltisti pyytäisin tälleen, kun viikkokin lähenee loppuaan, minä olen lähdössä kohta lomille, niin olisiko mahdollista tietää joku kirjain tästä kaupungista? Joku muu kuin NA. Suomessa on kuulemma vain yksi kaupunki, joka alkaa NA. Eli se päättyy I-kirjaimen. Okei. Nyt korvat höröllä. Tämä suomalainen kaupunki, jota haetaan, alkaa NA ja päättyy I-kirjaimeen. Tuleeko tästä jotain apua? Tuliko nyt mieleen se kaupunki? Vai eikö? Hei, 3 minuuttia. Tehdään näin. 3 minuuttia laitetaan pian käyntiin. Eli mä haluan saada sitten 3 minuutin päästä jonkun arvan ostaneen henkilön tänne lähetykseen. Ja sit katsotaan, mitä käy. Eiks niin? Joo. Kyllä, kyllä. Sieltä tulee jotain ohjeita myöskin tuotannolta ja näin he laittoivat kellotkin käyntiin. Eli, mutta näin se homma kulkee. 3 minuuttia lähti käyntiin. Jos sinä tiedät suomalaisen kaupungin, sen yhden ainoan ja oikean, joka alkaa NA, päättyy I, niin äkkiä mukaan. Sulla on 2 minuuttia ja 41 sekuntia aikaa. Eli nyt on se hetki, että jos vaan oot suinkin keksinyt sen kaupungin, nyt hae se puhelin jostakin. Toivottavasti se puhelin on jossain siinä lähettyvillä. Yleensähän nykypäivänä se puhelin on niin tärkeä, kun siellä on kaikki asiat, kaikki sun, mitkä nämä on, yhteystiedot, ystävät, kaikki sosiaalisen elämä ja kaikki pankkiasiat ja kaikki on siellä, niin nyt äkkiä sieltä nyt kännykkä käteen, jos mä suinkin tiedät tämän kaupungin. Ja hei, tästä kaupungista on semmoinen sanonta, että meneekö se niin, että hymyilee kuin piip aurinko? Tällaisen mä tiedän tästä kaupungista. Kattokaa. Mä oon tässä just se. Mä hymyilen kuin piip kaupunki. Eiks näin? Ja mitäs muuta mä keksin tästä kaupungista? Hei. Siellä on muumeja. Siellä on... tuotannollakin oli joku... Mikä se oli? Kultarantaa. Joo, okei. Okay. Se on se presidentin tämmönen joku kesäasunto. Juttu.
kesävirka-asunto, niinpä niin. Sieltä tuli taas tuotannolta korjaus. Joo, okei, aika hyvät. Hei, Anne-Mari hymyilee kuin aurinko. Sitten tässä kaupungissa muumeja on ja myöskin presidentin kesävirka-asunto. Kultaranta. Hei, aika hyviä vihjeitä. Eiks vaan? Nyt tuli varmasti mieleen. Hyvä, nimittäin aikaa ei ole hukattavaksi. Sinulla on aika skarppi 45 sekuntia aikaa ja sitten haluan kuulla vastauksen. 300 euron lahjakortti olisi tässä mukavasti tyrkyllä. Silläkin saa jo jos vaikka mitä mukavaa gogift.fi-verkkokaupasta. Mutta ennen kuin lähdet niistä asioista sen enempää haaveilemaan, uneksimaan ja suunnittelemaan, niin lähdepä mukaan tietokilpailutehtävään ja hyvän tekeväisyysarpajaisiin ennen kaikkea. Eli tässä on tarkoitus nyt tukea Pesäpuu ry:n työtä ja samalla sitten pidetään vähän hauskaa, jännitetään, katsotaan, että miten meidän torstainen testitorstai toimii. Nimittäin täällä on itse asiassa tänään oltu vähän uuden tyyppisten tietokilpailujen äärellä. Se on aina kiva, pikkasen vaihtelua tää. Mutta älä harhaudu ajatuksissa niin kuin minä, nimittäin kello käy. Ja se kävi loppuun. 00:00 näyttää kello, eli nyt mä tarvitsen tähän vastauksen. Hälytyskellotkin huutaa. Mikä on suomalainen kaupunki, joka alkaa NA, päättyy I? Sitten semmoisia ihmisiä, jotka hymyilee oikein onnellisena, iloisesti, isosti. Sanotaan, että hymyilevät kuin tämä kaupunki. Mhm. Täällä kaupungissa asustelee muumeja. Siellä on myös joku presidentin kesävirkaa asulta. Kyllä te tiedätte. No niin, nyt vastaus. Kello on nollilla, päästään eteenpäin. Katsotaan, mitä tuotanto on meille kuulkaa sitten tuohon seuraavaksi meidän päämme menoksi suunnitellut. Kaupunki Suomesta. NA alkaa. I päättyy. Ja se on ainut laatua. Suomessa on vain yksi ainut kaupunki, joka alkaa NA-kirjaimella. Mikä se on? Sitä mä odotan täällä. No, mä jää oottelemaan. Katsotaan, kuinka pitkän kahvipaussin pidän. No tää ei oo kyllä kahvi. Se oli vesi. Hei, vastauksen tarvii. Suomalainen kaupunki. Alkaa NA. Hei, sieltä tulee arvan ostanut henkilölinjalle. Heippa, heippa, kuka siellä? Sirkka täällä. Hei Sirkka, kiva kun oot mukana. Ja sanoppa nyt, mitä kaupunkia tässä kuumeisesti haetaan? Naantali. Naantali, täydellistä. Ja täällä ollaan kun Naantali aurinko ja onneksi olkoon Sirkka niin. 300 euroa lahjakorttina lähti sinne. Näin me saatiin, laitetaan tänne. Naantali. Se on just näin. Juurikin tätä kaupunkia haemme. Hei, eikö tuolla ole myös se kylpylä? Ainakin on ollut aikanaan. Mutta mitäs nyt sitten? Tuotanto. Teillä pitäisi olla varmaan jotain nyt sitten meille suunnitelmaa. Okei. Okay. Eli nostetaan pottia ensimmäisenä. 500 euroa. Ja lähdetään hakemaan kaupunkia, joka alkaa... Okei, aikamoisia. Vekkuleita siellä ollaan tuotannon puolella. Joo, toi on ihan hyvä. Hyvä idea. Mun kai tarvii sen ihmeellisemmin taululla pyyhkiä ja tehdä uutta tai hakea uutta sivua tai ties mitä. Joo, näppärää. 500 euroa, mukava potti. Se on nyt lahjakortissa, mutta nyt haetaan kaupunkia, joka alkaa NÄ.
Vähän tossa häiritsee tuo. Noin. Parempi. Hei, Naantali on, mä luulen, että Naantali on kyllä aika suosittu ja tunnettu kaupunki, eiks niin, kun siellä on vaikka mitä. Kun siellä on tosiaan se muumimaa ja sitten siellä on Naantalin kylpylä ainakin ollut joskus. Ja sitten sanotaan, että hymyilee kuin Naantali aurinko, jos joku oikein iloisella tuulella. Ja sitten on vielä tämä presidentin kesävirka-asunto. Eli se on aika tiedetty. Niin mitä sanotte? Onko tämä, jota lähdetään hakemaan NÄ-kirjaimilla, yhtä tiedetty kaupunki? Mä vähän luulen, että ei ehkä ole niin tunnettu kuin Naantali. Mutta tuotanto sanoo, että näitäkin on vain yksi kappale Suomessa. Okei, no hei, tiedättekö mitä se tietää? Laitetaan pottia lisää. 600 € tarjolle ja yksi ja ainut tämmönen kaupunki jälleen kerran Suomessa, joka alkaa NÄ. Mikäs toi voisi olla? Haa. En ole kyllä ihan varma, onko kaupunki kyseessä. Eli nyt täytyy olla muuten tarkkana. Oot tosi tarkkana, että et tuu ehdottaa kuntaa tai kylää tai kaupunginosaa, jos jotain tämmöisiä on olemassa. Eli tässä pitää olla tarkkana. Suomalainen kaupunki alkaa NÄ. Ja sitten kun sen keksit, niin ei muuta kuin mukaan hyväntekeväisyysarpajaisiin. Hyväntekeväisyysarpajaiset käynnissä täällä arpa.fi-ohjelmassa. Ollaan aina arkisella. 11.30 aloitellaan maikkarilla. Täällä on minä tai sitten ihana kollegani Kana. Jompikumpi meistä täällä sitten häslää ja juontaa. Itse on tossa nyt lähdössä lomallekin. Tehtiin ihan semmonen repäsy oikeastaan, että alkoi pakkaset vähän kyllästyttää, niin varattiin sitten lomaa tonne Taimaan lämpöön ja lauantaina olisi sitten lähtöisin. Itse on ollut joskus aikapäiviä sitten siellä Taimaassa käymässä, koska olin siellä siis telkkariohjelman kuvauksissa aikanaan, joten kuvaukset oli niin pitkiä. Siellä pitkiä päiviä, niin enhän mä kerennyt mitään se enempää tästä maasta niinkään näkemään. Joten tää on niinku periaatteessa eka kerta. Eka kerta lomalla, sanotaan näin. Okei. Eli tuotanto siellä nyt pohtii jotain asiaa. Minä kerron katon lomatarinoita ja tuotanto tekee työt. Kiva. Hyvä jako. Kyllä mulle käy. Lomasuunnitelmat ja käydään läpi nyt noin mun aikaisemmat lomatarinat tässä näin. Niin mitä tuotanto? Mä kuulin, että siellä jotain suunnittelette, mutta en sitten keskittynyt. Kattokaa nyt, kun torstai on tämmönen. Torstai on vähän tällainen päivä, että keskittyminen alkaa näköjään herpaantumaan. No tehkää mitä teette. Tehkää mitä teette. Kyllä, mulle käy kaikki. Hei, 600 € joka tapauksessa, se on se tärkeä juttu. Toinen tärkeä juttu on se, että tässä tehdään hyvää, eli Pesäpuu ry:tä tuetaan samalla. Ja sitten vielä, nyt tarvittaisiin kaupunkitietämystä. Suomen kaupunkien tuntemusta tietämystä tarvitaan, varsinkin jos tiedät tämmöisen kaupungin, joka alkaa nä. Mikä se voisi olla? Semmoinen, jos juolahtaa mieleen, niin mukaan arpajaisiin. Ja jaha, tätäkö te siellä suunnittelitte? Okei. Tätä ne siellä suunnittelivat tuotannon puolella tuolla korvassa. Okei. Tuo on hyvä. On erittäin. Eli siitä me nähdään nyt montako kirjainta tässä on. Ja mitä täällä tapahtuu? Pottikin nousee. Upea. 800 €. Yes. 800 € arvoinen lahjakortti tarjolla. Tuotantohan nyt ihan villiksi heittäytyy. Joo, hyvä. Katsotaan nyt. Eli tässä on sitten 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 kirjaiminen suomalainen kaupunki, joka alkaa NÄ. Sitten siinä on 3 kirjainta välissä ja päättyy Ö. Joo, aika hyvät vinkit saatiin kyllä, kieltämättä. Ja tämä vahvisti
epäily, niin nyt en kuulu äsken, mitä hän sanoi. Mutta yleensä kuulen, mä en vaan keskittynyt. Yleensä kuulen kyllä. Eli sanokaa vaan uudestaan. Kuulen kaikki. Kyllä vaan. Kuulen kyllä kaikki. Mutta äsken meni nyt ehkä ohi yksi lause, jos siellä. Okei, ai niin, että mä voisin tehdä omalle taululle sama. Joo, tää on hyvä idea. Tehdään näin. Eli 1, 2, 3, 4. Meneekö se? Toi on vähän pitkä. Eikö se ole hyvä? Joo. Ja sitähän mä voin lisätä itse asiassa sen öökin sinne, eiks näin? Joo. Nyt se näyttää samalta kuin tääkin. Totta. Hyvä idea. Kyllä, kyllä. Eli kaupunkihaussa alkaa NÄ. Sitten siinä on 3 kirjainta välissä ja Ö-kirjaimeen se päättyy. Tiedät tämän kaupungin? Se ei ehkä ole niin tunnettu kuin Naantali. Ehkä, en ole ihan varma. Itsellä tulee mieleen tämä kaupunki ainoastaan tuosta yhdestä telkkarisarjasta, mikä aikaisemmin pyöri ruudussa, semmoinen komediasarja. 2 naista siinä seikkailivat ja heillä oli sitten tämmöinen tuttava, joka oli kyseisestä kaupungista kotoisin. Joo, en tiedä auttako toi. Ehkä joku, joka on muukin seurannut tätä kyseistä sarjaa. Mä en nyt liikaa mene kertomaan, ei, mutta siitä itse aina muistan tämän kaupungin. Tietenkin vähän pohdin, että onko se sittenkin kunta vai kaupunki, mutta se on todella kaupunki. Ja nostetaanko pottia? Olisiko aika? 900 euroa lahjakortissa tänä torstaisena lumisena, talvisena päivänä. 900 euron arvoinen lahjakortti lähtee, mutta kelle? Kuka tietää, mikä kaupunki on haussa? Jos sinä sen keksit, niin äkkiä mukaan hyväntekeväisyysarpajaisiin. Samalla tuet tärkeää työtä. Edistetään lasten asemaa Suomen maassa. Pesäpuu ry:lle nimittäin lähtee sitten meidän varoja arpajaisista. Kyllä. Ja sitten meillä on tosiaan tämä kaupunkitietokilpailu tänään. Ja jos olet ollut ihan alusta alkaen matkassa mukana tänään lähetyksessä, niin silloin tiedät, että tässä on ollut vaikka ja mitä vähän uudempaa systeemiä. Ja hyvinhän meillä on mennyt. Taulustahan sen näkee. Ollaan saatu mukavasti myös lahjakortteja jakoon. Ja tiedättekö mitä? Pitäisikö meidän käydä kurkkaamassa meidän tommonen kampanjavideo, katsoa vähän, että minkälaista arpajaisvoittoa voisi olla tarjolla. Vai? Jaa, no sitten kuulin väärin. Ajattelin, että sieltä sanottiin äsken, että katsotaan videota, mutta ihan, miten vaan. Joo, kaupunki, joka alkaa NÄ. Ei, kyllä tänne tuotanto siellä pohti, että kuulenko hyvin, mutta kuulen tosi hyvin, mutta äsken joku sanoi tänne toiseen korvanappiin, että videota voitaisiin katsoa 11 sekunnin päästä, niin sen takia sen sanoin. Vai, siellä puhuttiin eri asioista. Joo. En ole itse asiassa, myönnetään, en ole itsekään nähnyt ikinä sitä meidän uutta videota, joten ihan vaan, jos teillä on semmoista, niin ihmeessä voidaan kyllä jossain vaiheessa katsoa. Mutta jos nyt on kerran tiukka paikka, eli selvitetään, mikä on tämä kaupunki, niin selvitetään se ensin. Mutta tiedättekö mitä? Nyt on torstai ja mä haluaisin antaa sen viimeisen tarjouksen. Viimeinen tarjous, 1 000 euroa. Lahjakortti potissa, kyllä vaan. Tonni, se on se kuuluisa torstai-tonni, lähtee nyt, jos joku osaa kertoa, mikä kaupunki on tämä, joka alkaa NÄ ja päättyy Ö-kirjaimeen. NÄ alkava ja Ö-kirjaimeen päättyvä. Jos sen keksit, nyt on hyvä hetki lähteä mukaan. Nimittäin tonni on tarjolla. Ja se on meidän viimeinen tarjous, kyllä vaan. 1 000 euroa viimeinen tarjous.
Tämä kyseinen kaupunki on tunnettu tämän telkkariohjelman lisäksi myöskin kurkuistaan. Totta joo. Ja eikö ole tomaatit myös? Kurkkuja ja tomantteja siellä mun mielestä paljonkin viljellä. Ainakin mitä nyt on itse noita tuolta ostanut, niin monesti siellä lukee, että täältä tulevat nämä kurkut ja tomaatit. Okei, siinä pieni vihje. Siinä pikku vihje myöskin. Mikä on se kaupunki? Kyllä siellä nyt tietoa on. Tietoa ihan varmasti. Nyt mä vaan oottelen, että pääsisin jakamaan tuosta ton 1000 euron arvoisen lahjakortin. Ei muuta kuin mukaan, jos on tietoa. Nimittäin viimeinen tarjous on annettu. Jos sen puolesta jäit odottelemaan, että kyllä se sieltä se potti vielä kohoaa, niin eipä kohoa enää. Viimeinen tarjous, 1000 euroa. Ja sitten jos tätä tietoa on, niin kannattaa lähteä mukaan. Ja sitten loppupeleissä sehän on ihana lähteä katsomaan ja kurkkimaan sieltä gogift.fi-sivulta, että mihinkä kaikkeen upeaan voisi 1000 euron arvoisen lahjakortin laittaa. 1000 euroa lahjakorttina on nimittäin aika mukava. Ja gogift.fi-sivulla on siis siellä on paljon liikkeitä, kauppoja ja palveluita, mihin sen voi käyttää. Jos oot samanlainen kuin minä, tykkäät matkailusta, niin ehkäpä joku matkabudjetin lisää voisi olla hyvä. Kenties, jos haluat ostaa nyt jotakin mukavaa varustetta kenties näihin talvikeleihin, niin sekin käy. Ja arvatkaa mitä, korvanoppiin tuli tietoa tuotannolta vielä, että tässä kyseisessä kaupungissa vietetään tomaattikarnevaaleja. Ootko käynyt tämän kaupungin tomaattikarnevaaleilla? Heinäkuussa, okei. Okay. Onko se semmoinen optimaalinen tomaatin kypsytysaika? Minä en näistä tiedä. Mutta voi olla. Siellä on varmaan sitten vaikka minkälaista tomaattiasiaa tarjolla. Itse asiassa itsehän on lähtöisin Keravalta, niin sehän on tunnettu sirkuskaupunkina, mutta myös valkosipulikaupunkina. Eli Keravalla vietetään semmoista niinku valkosipulimarkkinat-tapahtumaa kesäsin myös. Ja siellähän on ihan kaikkea valkosipulista tehtyä. Esimerkiksi olutta tai jäätelöä. Mä muistan joskus ala-asteella, vai oliko kenties yläasteella, oli tämmönen piirustuskilpailu. Meidän piti piirtää semmosia sinne kilpailuun, tonne valkosipulimarkkinoille semmosia valkosipuliaiheisia piirustuksia. Minä en voittanut, mutta mä sain siitä kyllä kunniamaininnan, että mulla oli ollut semmonen hauska värikäs sarja valkosipuleista. Ja niitä oli siellä kyllä ihan näytilläkin. Että on näitä meriittejä todella. On näitä meriittejä tässä kerännyt. Keravan valkosipulimarkkinoiden kunnianmaininta valkosipulipiirustuksista. Jes, elämäni kohokohta. No. Mut se oli hauska. Ja mä voisin kuvitella, että tässä kyseisessä kaupungissa, joka alkaa NÄ ja päättyy Ö, niin siellä sitten tomaattifestivaaleilla on tarjolla kaikenlaista tomaattia ja kurkkua. En tiedä, onko sitten samanmoinen, että tekevät sitten tomaattiolutta tai tomaattijäätelöä. Mutta ihan varmasti on, kuulkaa, hyvät kypsyneet kotimaiset tomaatit. Se on itse asiassa ihanaa, kun saa niitä tuoreita kotimaisia vihanneksia käyttää. Mitäs mieltä oisitte tuotanto? Jos tässä kohtaa, mä tiedän, että me ollaan annettu nyt aika hyviä vinkkejä, että tää on tunnettu kurkuista tomaateista, kenties yhdestä komediasarjan henkilöstä. Ja että siellä on tomaattifestivaalit. Niin olisiko kuitenkin, jos pelattaisiin kuitenkin varman päälle. Ja joku pikkuinen apu vielä. Kattokaas, sieltä ilmestyy P-kirjain. Ja samalla tulee meille tietoa, että nyt on viimeinen mahdollisuus. Tämän P-kirjaimen siivittämänä lähdetään viimeisen mahdollisuuden... tai käyttämään tuo viimeinen mahdollisuus hyödyksemme. Nimittäin 2 kirjainta tosta enää puuttuu. Tämä suomalainen kaupunki alkaa nä, väli, p, väli ja päättyy ö-kirjaimeen. Siellä vietellään heinäkuussa tomaattifestivaaleja. Ehkä mä lähetän heille jotain tomaattiaiheisia piirustuksia ja odotan sitten jonkinnäköisen maininnan tästä. Ei, ehkä en.
Mikä se on? Nyt on kyllä niin hyviä vihjeitä annettu. Mä luulen, että nyt on kyllä se hetki, että ollaan oikeastikin taas pelattu varman päälle. Parempi näin. Mä tykkään siitä, että pelataan varman päälle, varsinkin tässä, kun on viimeinen mahdollisuus enää. Eli aikaa ei ole hukattavaksi. Nyt pitäisi aika äkkiä keksiä se oikea vastaus. Eli varsinkin, jos siellä on joku juurikin nyt saapunut kanavalle katselemaan, että mitä tuolla oikein tapahtuu ja mikä on tämä arpa.fi-ohjelma, niin tervetuloa. Mutta nyt alkaa olla vähän hoppu. Täällä on viimeinen mahdollisuus. Me etsitään suomalaista kaupunkia, jonka vihjeet on annettu tähän näin taululle ja jossa on sitten heinäkuussa tomaattifestarit. Tällainen kaupunki on Haus. Ja nyt pikapikaa keksit sen. Se on se ensimmäinen askel. Ensimmäinen askel, keksi oikea vastaus tietokilpailu tehtävään. Seuraava askel, etsi puhelin. Missä sun puhelin on? Kolmas askel, ota se puhelin käteen ja sitten sinne 0600 04224. Yksi puhelu on yksi arpa. Kyllä vaan, hyväntekeväisyys arvasta on siis kyse. Ja saat heti tietää siellä linjalla, onko se arpa tuonut sinulle jotakin voitoista. Meillä on vaikka kuinka paljon voittoja, tuhansia voittoja on olemassa arpajaisissa ja osa niistä esitellään aina tässä samaisessa boksissa, missä tällä hetkellä myöskin on ohjeet. Ohjelman ohjeet totta kai kannattaa aina lukaista läpi, varsinkin jos olet ensikertalainen arpa.fi-ohjelman parissa. Ja miksei muutenkin. Kertaus on opintojen äiti. Ja totta kai minä täältä niitä ohjeita myöskin sitten aika ajoin muistuttelen tarinoiden ja tietokilpailu lomassa. Ja koska on kyseessä hyväntekeväisyysarpajaiset, niin jo kaikinen ostettu arpa tukee sitä Pesäpuu ry:n työtä. Ja Pesäpuu ry on siis lastensuojelun kehittämisyhteisö. Lasten asialla ollaan ja jokainen arpa tukee heitä. Sitten, mites tää tähän liittyy? Niinpä niin. Tämä on tietokilpailu, joka on sitten erillinen bonusjuttu arvanostaneille henkilöille. Ja sieltä sitten arvaostaneita henkilöitä sattumavaraisessa järjestyksessä yhdistetään lähetykseen. Ja jos he vastaa oikein tietokilpailuun, joka on milloinkin täällä käynnissä, niin hän voittaa sitten ruudussa juuri sillä hetkellä näkyvän potin lahjakortin muodossa. Lahjakorteista on siis kyse. Ja tällä hetkellä on 1 000 euron lahjakortti tarjolla. Se on meidän viimeinen tarjous. Sen korkeammaksi ei lähetä, se on torstai-tonni ja se on aivan mahtava. 1 000 euron lahjakortti ja gogift.fi-sivu on se, mistä voi sitten käydä kurkkimassa, että mihin kaikkeen se passaa. Siellä on ihan varmasti jokaiselle jotakin. Niin. Viimeinen mahdollisuus on joka tapauksessa nyt. Nyt kun ollaan käyty päällisin puoli, että mistä on kyse. Sinäkin juuri, joka tulit seuraksi, niin nyt oot kartalla. Ja älä unohda sitä ensimmäistä askelta, eli selvitä, mikä kaupunki on tämä. Heti kun tiedät sen, niin mukavaa. Katsotaan, miten meillä käy. Katsotaan, miten torstaille käy. Torstaihan on oikeastikin oma lempipäiväni. Tietokilpailu on päättymässä. Ja nyt torstain kunniaksi sitten jaetaan tästä tuo tonni. Hei, saatiin kello myös ruutu. 3 minuutin kello on ruudussa. Ja laitetaan kello käyntiin. Hei, sitten kun kello on käynyt loppuun, niin se on se hetki, kun mä haluan kuulla oikean vastauksen. Ja arvatkaa, mitä tulee tuotannolta nyt korvanappiin. Tietokilpailu päättyy, mutta myöskin ohjelma päättyy. Eli tämä tietokilpailu on aivan näillä hetkillä ohi. Huomenna me jatketaan, mutta tietenkään, jos ei vastausta tänään tähän saada, niin ei me tähän tulla huomenna enää puuttumaan. Se on nyt tai ei koskaan. Ratkaistaan tämä kaupunki. Sinä tiedät sen. Nyt vaan rohkene lähteä mukaan hyväntekeväisyysarpajaisiin. Samalla tulet tehneeksi sieltä kotisohvalta käsin hyvän työn, hyvän teon. Niinhän sitä sanotaan, että päivän hyvä työ on sitten tehty, kun lähtee vaikka se yhden arvan sieltä ottamaan. Ja sitten jos tosiaan se onnetar on omalla puolellasi ja tulee se onnettaren potku, niin silloin voit voittaa arpajaisvoittoja ja sitten vielä kenties oikein vastatessasi 1 000 euron arvoisen lahjakortin. Mutta nyt täytyy toimia nopeasti, nimittäin 2 viimeistä minuuttia on lähtenyt käyntiin. Ohjelma on päättymässä, kaupunkia haetaan torstai. Lähetys on ihan tuota pikaa ohi. Kyllä, kyllä. Käytä hyvin hei nämä sekunnit nyt. 1 minuutti 40. Käytä
hyödyksesi nuo sekunnit. Käytä myös hyödyksesi sitten nämä meidän vinkit täällä. Katsotaas nyt. Lähdettiin hakemaan siis kaupunkia, joka alkaa NÄ. Sitten siinä on yksi kirjain välissä. Sitten on P, yksi kirjain välissä Y. Sama vinkki on tässä taululla sekä tuossa ruudussa. Ja kaupunki on tunnettu kurkuistaan, tomaateistaan, ehkä kenties paikallisista kalastajistaan. Ja siellä vietellään heinäkuussa myöskin tomaattifestivaaleja. Viimeinen minuutti lähti. Näillä vinkkeillä, näillä avuilla pitäisi nyt tietoa olla. Mä haluan pelata varman päälle, jotta saadaan toi tonni tänään liikkeelle. Parastahan täältä on aina jakaa näitä potteja. Totta kai sen lisäksi, että parastahan tietystikin tehdä hyvä. Joka käy sieltä helposti. Kotisohvalta käsi ei tarvitse lähteä varsinkaan tässä lumipyryssä minnekään hyväntekeväisyystapahtumaan tai pitää kirjautua ihmeellisemmin minnekään sivustoille. Tämmöisiäkin on tietenkin, kun täytyy rekisteröityä esimerkiksi kuukausilahjoittajaksi tai jotain vastaavaa tämmöistä. Niin tämä on tämmöinen matalan kynnyksen helppo homma, jos haluaa lähteä tukemaan lasten asiaa Suomessa. Ja kello käy. Tässä kohtaa se kannattaa tehdä myöskin nopeasti. Potteja haluan täältä jakaa ja tonni olisi tarjolla. Viimeiset 10 sekuntia lähti käyntiin. Nyt mä toivon ja luotan, että siellä on käytetty nämä sekunnit. Viimeiset sekunnit hyväksi, eiks vaan? Nyt mä toivon, että näin toimit. Teitkö sen? Juontaja alkaa täällä. Olet tiukkana. Pakkohan se on. Nimittäin tonni mä mielelläni jakaisin. Hei, vielä on mahdollisuus. Kello on nyt nollilla. Nyt jos nappaat sen puhelimen käteen, niin vielä kerkeät. Hälytyskellot huutaa studiossakin. Se kertoo siitä, että ihan tuota pikaa täytyy mun kuulla puhelimen pirinää. Meidän täytyy saada linjan päähän arva ostanut henkilö. Mun täytyy kuulla se oikea vastaus, jakaa tonni ja sit sanoa vielä moikat ja heipat ja näin. Eli tässä on vielä paljon asiaa, mitä pitäisi tapahtua. Käytä viimeiset sekunnit nyt hyödyksi. Kello on nollilla, mutta jos nyt oot nopea, vielä kerkeät. Ohjelma on päättymässä. Ohjelma on päättymässä. Suomalainen kaupunki on haussa. Kaikkeni on tehnyt, myöskin tuotanto. Kyllä, he on ollut oikeinkin avulialla tuulella tänään. Ollaan saatu hyvin pottia korotettua, ollaan saatu hyviä vinkkejä, apuja, jotta tämä olisi mahdollisimman selkeä. Eiks niin? Mutta enempää ei tuu. Ei, näillä täytyy nyt pärjätä. Enempää ei tuu apuja, enempää ei tuu pottia. Se on tässä ja nyt. Näillä mennään, katsotaan mihin se riittää. Tietoa, taitoa Suomen kaupungeista tarvitaan, erityisesti jos tunnet tämän kaupungin hyvinkin. Sitten mennään porukalla tomaattifestareille. Sehän olisikin hauska. Oikein kokoontuminen kyseisen kaupungin tomaattifestareille. Mä tuon niitä mun piirustuksia. Kello on nollilla. Hälytyskellot huutaa. Torstainen lähetys on ihan juuri loppu. Mitä sinä teet? Arvan nostanut henkilö on kuinkin linjalla. Heippa, kuka siellä? Annikki Penttunen. No hei Annikki, kiva kun oot mukana. Ja nyt kerro oikea vastaus. Mikä on tämä kaupunki, mitä haetaan? Minä luulen, että se on Hämeenlinna. Ei. Ei ole. Onko sinulla väärä kanava siellä tai jotakin? Oi. Voi että, tiedättekö, tää ei oo oikein. Se oli, tiedättekö mikä se oli? Se oli Närpiö. Mä oon pahoillani, mutta huomenna uudestaan. Kiitos kuitenkin kaikille, kun olitte mukana. Nähdään huomenna.